Tervetuloa jälleen kerran uuteen Miami maanantaihin ja tällä kertaa onkin toisiksi viimeinen Miami maanantai kyseessä, sillä tämähän on toiseksi viimeinen seasoni, tämä season 4, joka tänään siis on käsittelyssä ja tämähän alkoi sitten 25. päivä syyskuuta USAssa tämä kyseinen seasoni vuotta 1987, eli voisi sitten päätellä, että 2 vuotta myöhemmin tämä alkoi sitten Suomessa ja sen verran pitää tästä season 4 sanoa, että tässä kyllä huomaa, että niin kuin nyt alkaa vissiin olemaan tekijöillä sitten vähän pakki jo tyhjentynyt, että jaksojen taso heittelee tosi paljon ja lisäksi luin tuolta netistä, että tässä suurin osa alkuperäistä ja sarjan kirjoittajista oli vaihtanut toisiin hommiin ja myöskin Jan Hammer, musiikin tekijä, oli melkein lähtenyt jo pois tästä, että tässä hän oli niin kuin käyttänyt apuna sitten avustajia tällä ja sen kyllä huomaa, että tässä ei välttämättä ole joka jaksossa todellakaan niin kuin samanlaista Miami-tunnelmaa. Ja tässä muuten on huomannut nyt sitten, että se Sonny Crocketin ase on vaihtunut sitten kyllä, että ehkä se, kun mä puhuin siitä, että season 2 se olisi loppunut, kyllä se vielä 3 oli, mutta nyt on kyllä ase vaihtunut. Onko se sitten perus Smith ja Wesson sitten tässä? Että, no, en ole ase-asiantuntija, joku voi heittää siihen kommenttina sitten, jos niin siltä tuntuu. Joo, Disc 1 tässä Acemanin lahjoittamasta setistä on sitten tässä kyseessä ja tää on Scandi DVD, eli suomenkieliset, pohjoismaisenkieliset tekstit on tässä kyllä ja nämä kannet on ihan skandit, eli englanniksi on tekstit tässä kyllä, mutta ensimmäinen jakso sitten, tämä oli pilottijakso, ihan normaali jakso, semmoinen kuin Contempt of Court, eli oikeuden halveksuntaa sitten, ja tässähän oli tämmöinen hyvin perus tämmöinen oikeussalijakso. Tuntui vähän, että tämä oli niinku ihan eri sarjaa heti ja heti vähän semmoinen luontaan työtävä fiilis tässä, että okei, tässä oli Stanley Tucci, oli semmoinen mafiabossi, jota sitten syytetään kaiken näköisistä rikoksista, alussa se jää kiinni ja näin. Ja Meg Foster oli tässä, siitä aina plussaa. Meg Fosteri on semmoinen kummallisen näköinen, siis se silmät on aina siis jotenkin hirveän enigmaattiset kyllä, se täytyy aina sanoa kyllä. Ja on ollut tosi hyvissä filmeissä, esimerkiksi John Carpenterin Tay Livissä sitten, jos miettii, että mistä se on tuttu. Ja Stanley Tucci, no mä en yhtäkkiä osaa sanoa, missä se on ollut, mutta siis se on ollut vaikka kuinka monessa. Ja siis varmasti siellä on, se on näitä tyyppejä justiin, että kun näet naaman, niin tiedät tasan tarkkaan, että niin joo, toi on toi äijä sitten kyllä jo. Tosiaan käydään oikeutta ja Sonny Crockett on todistamassa siellä ja sitten tämä mafioso kusipää sitten niin tuntuu rulaavaan koko tätä hommaa sitten ja se on sitten sillä lailla, että se pakotetaan, meinataan pakottaa paljastamaan tämä todistaja sitten, joka oli messissä ja se on se Sonny hyvä kaveri tai ainakin niistä on tullut frendejä ja sillä on se poikakin on sitten, mikä luottaa Sonyin sitten ja nämä ei tiedä, että Sonny on poliisi, mutta niin kuin, kyllä siinä tulee tämä niinku dilemma sitten, että hän ei halua paljastaa tämän todistajan henkilötietoja, koska se asettaisi tämän hengenvaaraan ja Sonny joutuu sitten itse siitä putkaan ja näin. Tämä oli hirveän tämmöinen ennalta arvattava ja niinku mielenkiinnoton ja iloton jakso kyllä ja vähän semmoinen pessimistinen loppu sitten ja vähän jätti aukikin sen lopun, että jatkuuko tämä jossain, mutta ainakaan se mitä mä oon nähnyt, niin ei ole vielä toi Stanley Tuckin näyttelijä vielä palannut kyllä mafiabossina ja ihan hyvä niin, tämä ei ollut mitenkään niin kuin merkittävä jakso kyllä, että tylsä, iloton niin kuin sanoin, niin okei, mä oon kirjoittanut tähän mun muistiinpanoihin, että 1/5, niin no, tästä tulee kyllä, taso tulee laskemaan vielä tässä, että mä annan tälle kyllä kuitenkin 2/5, se vielä kritiikki piti sanoa, mikä tuli mieleen tässä, niin tuntuu, että ei tässä edes kauhean niin kuin keskeisessä roolissa ole edes nämä Miami Vice-äijät, että siinä on niin kuin tämä syyttäjä ja oikeudenkäynti ja näin, ja sitten ne todistaja ja sen poika on niin kuin se isommassa roolissa, että niin kuin vähän selkeästi niin kuin eri ihmisten tekemään jakso kyllä tämä voisi olla, mutta sanotaan nyt, ei 1/5 on liian ehkä aggressiivinen, sanotaan 2/5, ei hyvä, ei jatkoa, ehdottomasti ei tule olemaan suosikeissa kyllä tämä jakso. Ja muistakaa, että lopussa sitten paljastan omat suosikkini tästä seasonista sitten, että kannattaa katsella loppuun asti. Sitten seuraava jakso, Amen. Send money. Elikkä
Tässä on semmonen TV-evangelista, jota esittää aina loistava Brian Dennehy suoraan First Bloodista. Niin sillä on semmonen racket siinä sitten, että se kerää ihan vitusti rahaa televisio näitä saarnoja pitävänä näin. Ja sitten sen vaimo jää kiinni sitten huumebustin yhteydessä ja sitten se alkaa mustamaalaamaan näitä tupsia ja krokettia, siis krokettia ja tupsia siitä, että kun ne on pidättänyt sen vaimo, että joo, nää yrittää, tiedätkö, Herran sanaa rikkoa ja tällä ja joutuu vankilaan. Tai siis niinku ne lavastaa, tai sanotaan, että joku lavastaa sitten tupsin sillä lailla, että yksi näistä kultin jäsenistä on niinku sitten semmoinen nuori muija ja se alkaa huutaa raiskausta, kun se sitten yrittää niinku selittää jotain tai kutsuu sen sinne, että mä kerron sulle salaisuuksia tällä. Sitten raiskaa, tällä ja sitten siitä tupsia aletaan sitten niinku syyttää siitä, että tää on niinku raiskari tää poliisi ja se on ilman perustetta sitten pidättänyt myös tämän TV-evangelistan vaimo, vaikka se oli selvästi ostamassa niinku dopea siinä sitten jo. Tässä tuli tämmönen pappien sota. Tässä oli muuten Strickland. Mä en muista sen näyttelijän nimeä, mutta se joka on Back to the Future-elokuvissa se kaljupää rehtori Strickland, niin se oli tässä se toinen kilpaileva pappi. Ja niin tuli se pappien sota ja se manas Salman taivaalta sillä, että se olisi tappanut sen Brian Dennehy. Ja siis tämä on ihan vitun pelle esitys. Tämä oli vähän niin kuin tahalteen niin kuin tehty koomiseksi tämä jakso. Siis voi vittu, siis viimeistään siinä kohtauksessa, kun eräs pappi, joka kiipee TV-mastoon, niin saa sähkäriä, ne on siellä alhaalla, on tällainen kattoo sillä lailla. Se on selvästi played for laughs, niin kuin komediallisesti. Mä olin, että ei hyvää päivää, tämä menee niin kuin alaspäin koko ajan. Niin kuin. Tämä oli ihan hauska idea tästä, niin kuin, että on tämä TV-pappi ja tällainen, mutta niin kuin, kyllä tämä toteutus oli kyllä niin kuin, ihan hevon paskaa. Tämä taas tuntui niin kuin ihan vieraalta tämä kyllä, että annetaan tällä 2,5 kuitenkin Brian Dennehy ja Stricklandista sitten kyllä. Sitten 3. jakso Death and the Lady, niin se oli semmoinen sijoittu pornovilmien maailmaa siellä Miamiissa on pornovideofestivaali siellä ja sitten totta kai sitä niin kuin pokataan siellä ja sitten löytyy ruumis ja sitten siellä niin kuin yksi äijä sanoo, että mikä on ollut näyttelemässä näissä pornovilmeissä sitten, niin sanoo, että satana, mä näin, että se yksi muija tapettiin aidosti siellä kuvauspaikalla. Ja sitten sitä niin kuin lähdetään selvittämään tätä tapausta siinä ja siihen liittyy yllättävänkin paljon kaiken näköistä hämärä hommaa siinä ja Kelly Lynch näyttelee tässä, eli muistatte Kelly Lynchin Roadhouseista ja myös Penelope Ann Miller on tässä, eli sen te muistatte Carlitos Waystä sitten ne. Nämä 2 näyttelijää oli tässä ja myös Miguel Ferrer nähdään. Eli sen muistatte Hot Shotsista ja Robocopista, se oli se äijä, mitä ammuttiin jalkoihin. Mikä sen nimi on sitten, mutta mikä sanottiin, se, you just fuck with the wrong guy, buddy boy. Niin. Mutta anyways, se nuori jätkä on tässä ja se on, harmi, että se oli poliisi tässä. Mä olisin halunnut, että Miguel Ferrer olisi ollut joku vitun sliisi pornokuvaaja kyllä. Tää oli ihan helvetisti paljon parempi jakso kuin nämä 2 aikaisempaa. Tää Death and the Lady. Ja pessimistinen loppu oli tässä ja niitä on ollut ikävä, kun tässä on, oliko siinä viime seasonissakaan ainakaan loppua kohti niitä kauheasti. Mutta niinku, joo, hyvä jakso, solid jakso ja vähän erilainen kuin oli tämmöiseen niinku snuff-video, pornovideo maailmaan sitten sijoittuva homma sitten. Niin annetaan tälle 4/5. Ihan selkeästi tähän mennessä paras jakso. Mutta ilo ei kyllä kauhean pitkään jatkunut, nimittäin heti seuraava jakso 4. The Big Thaw, eli thaw on sulatus. Suuri sulatus, niin vittu, tää alkaa siitä, kun ne menee ratsaan sinne johonkin mestaan, ne yrittää etsiä huumeita, mutta siis ei vittu, ne löytää syväjäädytetyn ruumiin. Ja käy ilmi, että tämä syväjäädytetty ruumis on kuollut reggae-tähti, joka on sitten jäädyttänyt ruumiinsa sitä varten, että hänet ehkä tulevaisuudessa voidaan, oliko se syönyt jotain pallokalaa, myrkyllistä pallokalaa ja saanut myrkytyksen siitä, niin ehkä tulevaisuudessa tämä myrkyn vaikutus voidaan reverse ja se voidaan herättää eloon. No, paikan päälle saapuu sitten myös tämä edesmenneen reggae-tähden vaimo, joka sitten vaatii, että tämä pidetään kuolleena, koska se voisi sitten sekoittaa tätä perintöäkin sitten kyllä.
sitten ne takavarikoi sen ruumiin ja toimistolle, sinne Miami Viceen toimistolle ne alkaa ne äijät rakentaa sellaista jääkaappia sinne. Tämä on selvästi taas niin kuin tämmöinen komedialliseen tapaan tehty jakso ja totta kai sitten tämä kyseinen henkilö itse oli tässä kanssa tuomassa vähän lisävitsiä siihen, kun se niin kuin pestautui sinne töihin sinne professori kanssa sinne syväjäädytyslaboratorioon. Tämä vittu itse on aina se hahmo, niin kuin kirjoittajat aina käyttää tätä keppihevosena silloin, kun ne ei keksi yhtään mitään muuta. Se tuodaan aina silloin, kun tarvitaan vähän vitsiniekkaa ja tarvitaan jotain niin kuin, siis semmoista niin kuin, vaikeasti niin kuin ratkaistavaa ongelmaa, niin hommataan itse, että se sattuu juuri olemaan tekemässä jotain huijausta siihen liittyvään, niin se on, aina toimii tässä. Ja tässä soi reggae, ihan vitun paska loppu ratkaisu siinä, sekin oli vitsiksi tehty, kaikki tässä oli vitsiä. 1/5, ihan kevyesti paskempia Miami Vice jaksoja kuin mitä ikinä on nähnyt kyllä, joo, voi vittu. Niin, se on käsittämätön, näille niin kuin annettiin tehtäväksi myös etsiä sen reggae-tähden bändikavereita, kun en mä tiedä, niilläkin oli joku osallisuus tähän perintöön sitten. Että mä en tiedä, onko nämä edes niin kuin Miami Vice niin kuin tehtäviin kuuluvia asioita. Niin kuin. Siis tämä olisi niin kuin ihan absurdi tapaus, että niin kuin, eikö tämä olisi niin kuin joku vakuutusaiheinen asia sitten, mutta hevon paskaa sanon minä. 5. jakso, semmoinen kuin Child's Play sitten. Se alkaa tehokkaasti, kun on semmoinen ratsi ja sitten tulee semmoinen perheväkivalta-homma, siellä Ving Rhames, eli suoraan tuosta Pulp Fictionista, niin se on siellä. Ja itse asiassa muuten oli Ving Rhamesin toinen roolisuoritus Miami Vice-sarjasta, että oliko se kakkosseasonissa, missä oli se panttivankidraama siellä hylätyssä hotellissa, niin siinä oli Ving Rhames kanssa, mutta Ving Rhames oli sitten semmoinen kusipää persereikä, joka hakkaa vaimoonsa ja sitten Kroketti menee sinne, no niin, I'm a fucking cop, ja menee sinne osoittelemaan aseella sinne ja sitten toisesta huoneesta tuleekin pikkukilli ja sillä on ase ja Kroketti ampuu sen sitten ja totta kai se joutuu sairaalaan. Kuoliko se sitten? Mä en nyt muista, mutta kuitenkin se, ei kuollut, se halusi, että sitä pidetään hyvää huolta. No sitten tässä sitten Kroketti saa ihan vitumaiset traumat siitä totta kai ja sitten se alkaa muuttua sellainen tosi väkivaltaiseksi ja meneehän se sitten myös baariin, jossa erääseen toiseen aiheeseen liittyvä juttu asekauppaa, kun ne selvitti, niin siellä Isaac Hayes, eli itse toi Shaftin tunnerin tekijä, mikä on ollut myös Escape from New Yorkissa, niin se pahisäijä, niin se on siellä semmoinen pahis, joka myy aseita ja Kroketti sit antaa heti niin kun pistoolin perästä nassuun ja tällä ja sitten Tupsi sanoo, että sakeli viekö, että sun pitää hallita nämä sun hermos, koska niin kun, se on semmoinen homma kuules, että niin kun me ollaan kuitenkin kusessa kohtaisessa, että tällä riehut ja no, hyviä hahmohetkiä tulee tällä lailla. Ja tässä muistutettiin, että Sonny Krokettilla, eli Don Johnsonilla, niin sillähän on myös poika. Että sitä ei ollut. Mun mielestä ei tätä poikaa ja ex-vaimoa on näkynyt varmaan niin, ensimmäisen seasonin jälkeen. Joo, siinä tulee vähän tämmöistä haikailua perhe-elämän pariin ja tällä ja näin. Mutta niin kuin Krokettia me soi ja tää oli hyvä jakso. Se yllättävä juonen käänne on tässä, että se poika ei lainkaan ollut niiden poika, vaan se oli eräs toinen instanssi sitten siinä. Että kannattaa katsoa. Tämä oli ehdottomasti 5/5 ja mä voisin sijoittaa tämän yhdeksi parhaimmista Miami Vice-jaksoista kyllä. Yllätys ja sitten myös niin kuin tiukkoja aiheita ja hyviä hahmohetkiä. Tykkäsin. Jakso 6, God's Work, on sitten semmoinen, että tässä oli semmoinen huumekartelli, iso huumekartelli ja siellä semmoinen nuorin Vesa tästä huumeperheestä tulee sitten, New Yorkissa se oli joku pörssimeklari, niin se tulee takaisin Miamiin ja sitten tämä Castillo ja nämä tyypit epäilee, että se meinaa niin kuin, tulla osaksi sitä huumekartellin toimintaa sitten tällä. Ja sitten se alkaa semmoinen vähän niin kuin jengin sisäinen välien selvittely siinä sitten ja sitten semmoinen pappi joutuu ristituleen ja tämä pappi sattuu oleenkin Castillon parhaita kavereita. Tässä nähdään mun mielestä ensimmäisen kerran, kun Castillo oikein leveästi nauraa, mikä oli se, että what the hell, mikä ohjelma tää on tällä. Tässä oli kans niinku hyvä juonen käänne sitten, että käykin ilmi, että tämä mitä epäillään, että se on se niin kuin papin murhaaja, niin Castillo nauro, niin sitten heti seuraavassa kohtauksessa se pappi kuoli sitten. Niin. Mutta niin kuin,
sitä epäillään sitä nuorta jätkää, että se on papin murhaaja, mutta ei olekaan. Se on semmoinen homoseksuaali äijä, joka on sitten niin kuin boyfriendia tullut kattoon, kun se kuolee HIV:hin. Tässä tulee vähän tästä homo-AIDS semmoista sanomaakin sitten, että mikä ei varmaan ollut kauhean tyypillistä siihen aikaan. Tai sanotaan näin, että siihen aikaan varmaan alkoi niin kuin tulee tämmöinen herääminen, että on tämmöinen niin kuin tautikriisi meneillään ja siihen liittyy keskeisesti tämmöinen ihmisryhmä sitten. Se oli hyvä jakso ja 4/5 kyllä niin kuin ehdottomasti hyvin kirjoitettu. Huomaa, että nämä on varmaan niitä alkuperäisen käsikirjoittajaporukan laatimia juttuja kyllä. Sitten oli 7. jakso ja oh boy. Tämä oli semmoinen kuin Missing Hours. Joo. Mitä sinä luulisit, mitä tapahtuu, jos Miami Vice kohtaa X-Filesin? Sinun pitää katsoa jakso The Missing Hours. Siis ei vittu, tässä alkoi sillä, että siinä on Izu ja sitten Moog. Mun mielestä Moog on ollut vasta kerran tässä seasonissa, mitä mä oon nyt tähän mennessä nähnyt. Niin ne on yhdessä jotain stakeouttia tekemässä elokuvateatterin edessä ja sitten, mä en muista mitä ne jahtasi siellä, mutta sitten oli, siis semmonen äijä tulee hulluksi siinä ja se lentää ikkunasta läpi ja käy ilmi, että tämä mies ei vuoda verta ja hänellä on maapähkinävoi rasioita, purkkeja on messissä 24 kappaletta. Ja sitten Miami Vice että mitä vittua täällä tapahtuu ja sitten käy ilmi, että okei, tää on UFO-äijä. Tai ainakin vahvasti annetaan ilmiä. Sen jälkeen sitten tämä porukan naispoliisi Trudy, on Gina ja Trudy, mutta tämä Trudy alkaa sitten näkeen tämmöisiä UFO-näkymiä. Ja tähän liittyy tämmöinen UFO-hihuli, sellaista UFO-kulttia johtaa. Ja sitä näyttelee itse James Brown. Ja se alkaa näkeen tämä Trudy niinku unissaan tämän James Brownin. What the hell? Onks tää oikea sarja? Mitä mä kattelen tässä? Siis mä en voinut uskoa tätä sarjaa. Tää oli niinku käsittämätön. Tää on myös humoristisesti tehty ja olisi mielenkiintoista kuulla, että mitä nämä esimerkiksi Don Johnson on ajatellut, kun se on lukenut tämän kässärin, että niinku siis Herra Jumala. Myös tässä nähdään nuori Chris Rock, joka on sitten tämä poliisilaitoksen nuori joku tutkija, joka on sitten myös tämmöinen UFO-nörtti sitten, niin se antaa sitten tärkeää tietoa näistä UFOjen maihin noususta. Ja sitten siinä on sen valoja taivaalta ja puhelimet lakkas toimesta ja sitten koko ajan tietokoneen ruudulla tulee semmoisia maahanlaskukoordinaatteja ja siis mä olin sitten wow. No totta kai tämähän sitten käsikirjoittajat pelastaa perseensä, että niin Trudy herää unesta ja tämä oli sitten niinku nämä on just näitä, että vittu oliko tämä nyt sitten unta koko jakso vai oliko se sittenkään, nimittäin löytyy salaperäinen maapähkinä voi purkki sitten kaapista. Mä olen siis, olin sanaton, monttu auki todellakin, tää on joko 5 tähteä tai 1 tähti, mä en edes osaa sanoa. Mun piti oikeasti netistä vielä katsoa, että siis ymmärsikö mä nyt oikein tämän jakson, ja kyllä mä varmaan ihan oikein ymmärsin, että tää ehdottomasti kannattaa katsoa, jos ei yleensä tykkää Miami Vicesta. Katso vähän erilainen jakso, niin siinä se on wow. 1/5 tai 5/5 kyllä. Seuraavassa jaksossa sitten Like a Hurricane, niin Sonny Crockett saa tehtävän annon, että hänen pitää suojella sellaista pop-tähtiä, koska se on niin kuin menossa todistamaan entistä, oliko se, mitä nämä on nämä sponsori, siis agenttia vastaan vissiin joo, levyn tuottajaa vastaan, kun se on mä en muista, jotain huumekauppaa ehkä tekemässä näin. Ja tätä pop-tähteä sitten, niin sitä näyttelee itse Sheena Ashton, eli sama muija, jota on siis laulanut ton James Bond-teemin For Your Eyes Only. For Your Eyes Only. Se on ihan hyvä laulaja, mutta ei se kyllä kauhean hyvä näyttelijä ole tässä. Mutta Sonny Crockett totta kai rakastuu tulenpalavasti tähän kyseiseen naiseen. Ja tätä kusipää levymogulia näytteli sitten Xander Berkeley, joka muistetaan muun muassa Terminator 2, se isäpuoli, mikä saa sitten ton
sen seipään suusta läpitte, niin se oli tässä. Ja joo, ja tää jäi vähän tällään auki tää jakso, mutta se jakso loppuu siihen, että Sonny Crockett ja sitten tää Claire Clavis, joku tämmönen, niin menee naimisiin sitten. Mä olin sitä, okei. Mä koko ajan odotin, että okei, nyt just tulee sieltä niitä Los Angelesin levymokuli pahiksi ja ampuu sen sitten. Mutta ei tullut. Tää sai onnellisen lopun tää jakso. Mä ajattelin sillä ihan hyvä jakso, ihan ok, 3/5, nothing special ja jos just vähän tää erilaisuus lopussa niin vaikutti siihen, että se oli ihan hyvä. Sitten oli hyvä 9. jakso, The Rising Son of Death. Joo, tässä semmonen joku random liikemies, joku jenkki juntti persereikä, niin, se on tekemässä Jakutsan kanssa kauppaa ja sitten totta kai se tapetaan siinä ja sitten alkaa tietysti luonnollisesti Sonny Crockett ja Tube selvitteleen tätä liikemiehen kuolemaa ja jäljet johtavat sylttytehtaalle. Käy ilmi, että siellä on Jakutsa tekemässä jalan sijoansa Miamiin sitten ja se James Hong, joka on tunnettu about, en mä tiedä, 300 elokuvasta. Se on yksi varmaan historian tuottoisimpista elokuvan näyttelijöistä ja sarjanäyttelijöistä. James Hong on se mafia Jakutsa-päällikkö ja sitten Karuhiroki Takawa, joka on miljoonassa filmissä sekin ja parhaiten minä ainakin muistan hänet Showdownin Little Tokion pahiksena. Mutta yllätyin hieman, että tässä niin ollaan muuten siirrytty tähän seuraavaan pakettiin sitten jo. Ei kun ei ollakaan vielä. Ei kun olla, joo. Mä sekoilen. Yllätyin hieman, että Karuhiroki Takawa ei ollutkaan pahis, vaan se on semmonen vitun siisti äijä. Siis oliko se erittäin, siis tämmönen tokiolainen yksityisetsivä nimeltä Fujitsu, joka on ollut entinen Jakutsa ja sitten lopettanut Jakutsa-hommat ja omistanut elämänsä sitten tämän James Hongin hahmon nappaamiselle ja se on tullut Miamiin autteleen. Yrittää jahdata näitä ja sitten totta kai, koska niin kuin Castillo niin on näitä Bushido-äijiä, niin se kokee taas tämmöistä spirituaalista vahvistumista, kun se itse lähtee selvittelemään henkilökohtaisesti tätä Jakutsan mysteeriä ja lopussa näytetään, no ei näytetä, mutta niin kuin annetaan ymmärtää, että tapahtuu tämmöinen seppuku harakiri vai mikä se on. Vedetään tää vatta auki, itse äijä vetää, niin joo, tässä oli siis hyvää tämmöistä itämaista meininkiä. Mä tykkään aina, kun Castillo pääsee näyttää näitä Bushido-sympatioita ja näitä martial arts-taitojaan, niin tässä oli sitä meininkiä kyllä. Ja mielenkiintoista. Tää on just semmonen jakso, tiedätkö, että jos joku niin kuin miettii, että minkälainen se sarja se Miami Vice on, niin tää oli just semmonen hyvin niin kuin oppikirja esimerkki, että tätä on Miami Vice. Joo, tykkäsin tosi paljon. 4/5 ehdottomasti tälle kyllä. Tässä muuten viitattiin tuohon edelliseen jaksoon, että siis tässä kyllä siis Sonny Crockett on naimisissa saman hahmon kanssa. Mä en tiedä, onko tää on niitä harvoja kertoja, kun on ollut joku recurring karakter. Oli se Helena Bonham Carter oli kans semmonen, mikä palasi seuraavassa jaksossa sitten näin. Mutta joo. Sitten oli taas hyvä jakso ja ohjauksesta vastasi Don Johnson itse. Love at First Sight, rakkautta ensi silmäyksessä. Ja tässä oli semmonen mielenkiintoinen juoni. Hyvin tämmönen jälleen kerran juoni, että mitä voisit kuvitella, minkälainen sarja on Miami Vice. Niin se on just tämmönen sarja. Niin tässä Don Johnson ilmoittautuu treffipalveluun sitten, että siellä on joku tyyppi, mikä tappaa treffipalvelun asiakkaita ja leikkaa kikkelikkiä irti, niin ainakin antaa ympärtää. Ja ne on nimenomaan miehiä, että se tappaa, mikä on virkistävää vaihtelua. Yleensä naiset aina kuolee tämän tyylisissä tarinoissa, mutta niin kuin tässä se tappaa miehiä. No niin, anyway. Mutta totta kai Sonny Crockett hyvin nopeasti joutuu tämän tappajan hit-listille sitten, koska hän sopii tähän profiiliin, minkälaisia ihmisiä se tapetaan. Tässä oli hauska kohtaus, kun Lori Petty oli cameo-roolissa, niin se oli muidiota, se epäili ihan vahvasti, että se on se tappaja. Se niin kuin, joo, että pistä silmät kiinni, mä tuun täältä nyt. Ja sitten se Sonny Crocketti vähän vilkaisee ja sieltä näkyy, että se nousee, tiedätkö, jotain kiiltävää ja sitten se oli freeze, motherfucker, ja näin, otettiin asetta ja sitten niin kuin, se oli Lori Petty, hei, miten sä, onko sä hullu tälleen, sillä olikin dildo, se ei ollutkaan veitti, niin mä olisi kiinnostanut, miten se kohtaus olisi tapahtunut. Jos mä olisin ollut Sonny Crockett, mä tein, okei, sori, mä haluan, että sä olet murhaaja, mutta niin okei, mitä sä olet, jatka vaan, että mitä tässä tapahtuu, että katsotaan mihin tää homma menee. Mä en tiedä, mutta niin joo.
Joo, ja sitten tässä on jälleen kerran Sheena Aston näyttelee tätä vaimoa, ja se ei kauheasti tykkää ymmärrettävästi tästä Sonyn komennuksesta sitten, mutta lopulta hyvin siinä käy, että murhaaja löydetään tällä, ja se oli tämmöinen mielenkiintoinen lopputvisti, vähän niin kuin Dress to Kill -tyyliin, tietäjät tietää sitten, että niin kuin jälleen kerran teemoja, mitä ei varmaan tämän tyylisessä ohjelmassa nykyään käsiteltäisi sitten. Ilman muuta 4/5, hyvin erittäin solid Miami Vice-jakso. Sitten oli semmonen jakso kuin A Rock and the Hard Place, eli kiven ja kannon välissä sitten, joo. Tässä oli ensimmäistä kertaa näytettiin, että Previously on Miami Vice. Sitten tässä kerrattiin sitten jaksoa, missä toi alunperin Sheena Hayes, mitä vittu, mä unohdin sen nimen. Sheena Aston niin tavattiin, eli levymogulijaksoa kerrattiin, ja nyt tässä palataan näihin pahikseen. Los Angelesin kusimulkut on siellä sitten vauhdissa, ja ne haluaa Sheena Astonin hengiltä, eli Sonny Crocketin vaimoja. Niillä on vähän sellainen lomamatka sitten Crocketilla ja Sheena Aston, että ne menee Los Angelesiin tämmöisiin kaikkiin levyjulkaisustilaisuuksia, ja Sonylla menee heti hermo, koska se ei ole tottunut tämmöiseen jet set-elämään sitten ollenkaan näin. Tuli mieleen, tässä on tämä baarin julkisivu. Se on mä oon pistänyt merkille, että se on aina samannäköisiä baareja sitten, kun näytetään Miamiissa baareja. Se on hämmentävän samannäköinen kuin se poliisilaitoksen niin kuin julkisivu. Mä oon ihan varma, että kun se poliisilaitosta yleensä kuvataan niin kuin aina niin kuin päivisin ulkoapäin, niin olisiko se käyttänyt monessa baarissa julkisivuna sitä samaa rakennusta, mutta niin kuin kuvattu vaan illalla ja pistetty niin kuin valotauluja siihen. Tossakin on se Six World. Joo, siinä kato, semmonen yksi äijä saa, semmonen paparazzi-äijä saa selville vihje siitä, että Sonny Crockett on, tai mikä se on se, Sonny Burnett, joka on siis Sonny Crockettin tää salahahmo, niin, että minä se sitten julkisesti on esitelty, niin se saa vihjeä, että se on semmoinen small time dope dealer Miamista, niin se alkaa selvittelemään sitten Miamissa, että mikäs tää Sonny Crockett on miehiä, ja se tulee lehteen juttu, että joo, tää on huumekauppia. Eli näin niin kuin Sonny Crockettin niin kuin peitetarina menee aika täydestä tässä. No, siinä tulee sitten välien selvittely, kun Sonny Crockett oikeasti alkaa sitten selvittelemään sitä, että kuka siellä oikeasti tappoi sen Xander Berkeley-hahmo, ja jäljet johtavat näiden levymokulien perään, ja siellä tuleekin lopussa tämmöinen hieno ammuskelukohtaus, missä Utsi laulaa ja Sonny Crockett vastaa tuleen tällä ja näin. Ja loppuu siihen, että Sheena Aston yllättäen ei kuollut. Mä olin ihan varma, että nyt se kuolee. Niin ei se kuollut, se lähti levykiertueelle sitten. Ja mä vähän epäilen, mahtaako se tulla enää takaisin tähän sarjaan sitten. En tiedä, en ole ottanut selvää eikä vielä ole nähnyt niin pitkälle, mutta tulevaisuus näyttää tämän, sitten paljastaa tämän asian. Sitten jakso 12. Joo. The Cows of October, eli lokakuun lehmät, joo. Onko tämä vähän niin kuin, tiedätkö, viittaus siihen The Guns of October vai mikä se on se? Joo. Siis herranjumala. Alkaa siitä, kun ne meinaa ratsata huumeita, mutta löytyykin härän sperma. Niin, härän spermaa, semmoinen astiallinen härän spermaa ja no, siellä on vituvihainen cowboy-äijä Teksasista sitten, että miksi te takavarikoitte tätä mun härän spermat? Kato, kun se on semmoista jalostettua spermaa, että sillä lailla niin kuin pystyy tekemään minilehmiä, mikä pitäisi ratkaista niin kuin maailman nälänhätäongelma. Ja käy ilmi, että okei, tästä sitten kilpailee kommunistinen maailma Kuubasta ja sitten USA nämä elintarvikeviraston äijät. Siis vittu, tää oli komediallinen jakso, tässä oli taas itsy, se oli taas niinku, se oli jostain syystä, että se oli tässä niinku, totta kai itsy, kun se oli, niin se oli tekemässä skämmiä täällä niinku karjamarkkinapiireissä sitten, missä sitten tää tapahtuu, niin se sitä sitten käytetään tässä välittäjänä siihen, että niinku jonkun pitää löytää tää pöllitty härän sperma sitten, ja tosiaan, mä en niinku ymmärrä, että jos sä teet niinku minilehmiä, mikä on sellainen niinku koiran kokoisia, tavallisen koiran kokoisia, niin siis sanotaan, että okei, nämä vie paljon vähemmän laidun tilaa ja tällainen, nämä on tosi hyviä niin kuin sellainen ravinnon tuotanto, mutta eikö sä saa silloin niin kuin, kuitenkin vähemmän niin kuin sitä lihaa? Onko sillä niin kuin väliä, onko ne niin kuin yksilöt pienempiä vai isompia? Eikö se kannattaisi tehdä isompia, että sä saat enemmän lihaa? En mä tiedä, tai maito, mä en yksinkertaisesti tiedä sitten. Niin.
Itse asiassa maidosta siinä puhuttiin, että se on niin kuin ilmeisesti tosi kovaa tavaraa se niin kuin lehmänmaito. Kuulemma 1,5 miljardia on tarjottu Lähi-idässä sitten näistä minilehmistä. Tämä oli ihan vitun paska jakso, tämä oli ihan hevon paska. Siis, mä tiesin heti alkujaksosta, että niin okei, tämä tulee olemaan vittu pitkä ja kivulias jakso. Ja niin oli. Tämä oli eka kerta ihan oikeasti, mun teki mieli kelata. Tai kelaamalla mä tarkoitan sitä, että kun mä tuossa kuntomatolla kävelen, niin mä pistäisin se siihen 1,5-kertaiselle nopeudelle, milloin se kuuluvia ääni ja näkyy tekstit sillä, että sitä pystyy seuraamaan. Tämä oli eka kerta, mun teki mieli tehdä sitä, mutta en mä jaksanut tehdä sitten, kun siinä oli vauhti päällä ja tällä, että okei, mä en jaksa pysäyttää tätä ja ottaa kaukosäännöstä käsiin ja näin. Että kyllä näet sillä vittu, kuitenkin 45 minuuttia, 46 minuuttia, mitä tämäkin kesti, niin sillä sä ei nyt, sä siinä kävelen, niin ei se nyt välttämättä ole maailman pahin rasti, mutta niin kyllä tämä todellakin tuntui erittäin pitkältä ja tuskalliselta jaksolta kyllä, että ihan joka tasolla. Siis ihan vittun typerä huumorijakso, tässä oli hyvät pahat ja rumat musiikki ja sitten tämmöisiä niin kuin lännen filmivitsejä ja tällainen niin kuin paljon oli siinä ja koko ajan ne niin kuin ottaa niin kuin tosi vakava, tai niin kuin huumorilla ottaa nämä lehmä siittämishommat tällä, koko ajan tämmöisiä vitsejä. Siis tää on taas näitä, että mä en tiedä kuka tän on käsikirjoittanut tämän jakson. Pitäisi katsoa, mä oon ihan varma, että se on se sama runkkari, joka on nämä kaikki paskimmat jaksot kirjoittanut, on se sama runkkari. Millä on tämmöinen vähän niin kuin, heitetään vähän vitsiä tässä, että niin kuin, tiedätkö, että saadaan vähän niin kuin uudelleen kehitettyä tämä Miami Vice, uudelleen niin kuin reinvent tämä sarja, koska ihan oikeasti katsojaluvut alkoi laskeen tässä 4. seasonissa, enkä yhtään ihmettele miksi kyllä, joo. Just tämmöisiä jaksoja kun näitä tulee. 1/5, just tämmöisiä 1/5 jaksoja kun tulee, niin ei ihme, että ihmiset niin kuin ei ehkä välttämättä tule seuraavan kerran katsoa, vaikka olisi kuinka hyvä jakso, että niin kuin näin se homma on toiminut ihan ansaitustikin sitten jo. Itse oli, mä varmaan sanoin, niin joo, mä sanoin se itse jo. Vittu, sekin vitutti tässä niin kuin poikkeuksellisen paljon kyllä, niin kuin, joo. Ei siis, en tiedä, tää saattaa olla ehkä tähän mennessä huonoin jakso koko sarjasta kyllä. Mä oon melkein varma siitä kyllä. Joo, 1/5. No niin, eri kuvauspäivä, mutta sama naama ja sama aihe. Miami Vice jatkuu jaksolla 13, joka oli semmonen kuin Vote of Confidence, eli luottamusääni. Tässä oli tämmönen nouseva kuuma poliitikko sitten, joka jää kiinni heti rysän päältä sitten. Se on tässä huora-bisneksessä, tai siis sellainen kuin jossain bordellissa sitten, oliko se joku laiva tai joku tällainen, ja Miami Vice saa se haavi, ja sitten on no niin, löytyy täältä julkkiksiakin ja näin. No sitten siellä on tämmöinen poliitikkojen valtataistelu sitten, on täällä kulissien takana ja tällä ja näin. Ja käy ilmi sitten siinä, että tämä poliitikko, mä en nyt kirjoittanut sitä nimeä tähän ylös, ei ollut mikään kuuluisa näyttely eikä mitään. Poliitikko häviää ja sitten tietysti luonnollisesti aletaan epäillä jotain vilunkia, koska siellä on vähän tämmöinen rankempi tämmöinen valtapeli meneillään sitten. Niin. Mutta käykin sitten ilmi, spoiler, että ei se olekaan tappanut itteensä tai kuollut, eikä sitä ole murhattu eikä muilutettu mihinkään Meksikon rajalle. Se onkin vaan sillä, että se tulee kuolleesta takaisin. Se oli vaan niinku piilotellut tämän vaalikampanjan ajan, että se saa advantakeen siinä. Joo, ei tää kyllä nyt ollut mikään kauhean hyvä jakso, että siis vähän boring kyllä ja siis se on epätavallinen, että eihän yleensä nyt Vicelle kuulu tämmöiset poliittiset asiat niin kauheasti näin. Ja tää vähän niinku petaa semmoista, että se jatkuu myöhemmin, mutta onneksi ei tämän jälkeen jatkunut kyllä, että siis vähän löyhät ainekset kyllä olisi tästä, että niinku tää poliitikon tarina vielä jatkuisi siitä. Mä oon ihan tyytyväinen siitä. Sitten hei, jakso 14, Baseballs of Death. No mikä on Baseball of Death? Kuulostaa vähän kummalliselta, mutta ne on semmoisia niin rypälepommeja sitten. Ilmeisesti joku tämmöinen slangitermi sitten niin sodan käynnissä sitten, Baseballs of Death. Sitten tää alkoi sillain niin kuin vauhdikkaasti se alkukohtaa, siinä soitoi pump up the volume, pump up the volume, tuli heti mieleen Pultti Boysin alku kyllä joo, mutta tässä onkin semmoinen äijä, että Murdokki MacGyverista, yes, Murdokki näyttelee tässä, tai se sama näyttelijä, niin se on sitten joku tämmönen, joku pieni,
joku tämmönen niinku pikkuparittaja siinä ja se sitten niinku tekee tämmöistä pikku rikollisbisnestä siellä sivussa, sen huorabisneksen sivussa näin. Ja no, se käy sitten niin, että vähän väärälle jätkälle meni vittuilemaan ja saa sitten heti kuulasta ja niin myös sitten tämä hänen työntekijänsäkin tämä Naikkonen siinä sitten. Ja tämä onkin semmoinen kuubalainen, jos en muista väärin, kuubalainen joku tämmöinen poliisipäällikkö. Se oli tullut USAhan sitten ostamaan kaiken näköisiä asetarvikkeita ja ase- ja ammustarvikkeita. Sitä näytteli se yksi äijä, mä en senkään näyttelijän nimeä tiedä, mutta se on niin monessa filmissä aina pahis. Just näissä halpis actioneissa. Ja ehkä parhaiten mulle tulee mieleen sitä näyttelijästä jos olette nähneet sen Pierce Brosnanin tähdittämän sen Live Wire, Kalman johde, niin se on siitä se yksi äijä, mikä pukeutuu pelleksi ja sitten niin rullatuolalla sen naama pistetään sinne suihkulähteeseen, mikä on täynnä sitä räjähtävää myrkkyä. Ja sitten sen naama ja pää paisuu ja maha paisuu ja se räjähtää kappaleeksi. Joo, mä en puhunut nyt Miami Viceista, vaan Live Wiresta. Kannattaa tsekata se, jos tulee joskus vastaan Kalman johde. Oliver Platt näyttelee kanssa myös tässä. Se oli joku semmoinen ase-ekspertti, joku tämmöinen FBI-asetuntija ja tällainen. Se tuli autteleen tällainen. Se oli ihan siisti lopussa takaa-ajo, mikä ensin veneellä ventiin ja sitten jopa lentokoneellakin sitten. Joo, aika hyvä jakso. Mä antaisin 3,5 pistettä tälle. Heikko, ehkä jopa 4. 4/5 tälle jaksolle. Tämä on aika hyvä Miami Vice-meininki. Seuraava jakso oli kans hyvä. Indian Wars. Tässä on tämmönen vauhdikas alkukohtaus ja Castillo pääsee taas kentälle sitten näyttää voimia. Mä en ole sille varmaan mun mielestä mitään muuta syytä tässä, että Castillo. Mä otan olisiko Don Johnson ollut jotenkin lomalla tämän jakson kuvauksessa tai jotain. Se on vaan tuolla toimistolla tällä, mutta ei se mitään. Kyllä mä tykkään, kun Castillo pääsee kentälle. Ja tässä on ideana semmoinen, jotain Vietnamin erikoisjoukon porukkaa on sitten tullut takaisin sodasta tietysti ja ne on käy sotaa huumepomoja vastaan sitten ja jäljet johtavat Intiaanireservaattiin sitten, jossa tämä tämä reservaatin chief sitten niin haluaa tehdä huumebaroneiden kanssa bisnestä, että ne saa vähän enemmän rahaa sitten, että ei kasino- ja tupakkamyynti ei enää meinaa riittää. Mutta sitten tämän chiefin poika on sitten tähän liittynyt tähän tämmöiseen huumeiden vastaiseen sotaan sitten, että ne haluaa mieluummin hävittää huumeet. Vai onko sittenkään näin? Onko kyseessä sittenkin silmänlumeja? Tässä on sittenkin huumebisneksestä kyse tällä. Ihan virkistävä vaihtelu oli tämä tämmöinen räme-inkkari-meininki tässä ja hyviä action-kohtauksia oli tässä ja Castillo tosiaan kentällä. Ja tässä muuten oli Mr. Tyrell, oli tuosta Blade Runnerista, oli se yksi näistä huumeparoneista, mikä oli ihan mielenkiintoinen näyttelijävalinta. Niin 4/5 tälle jaksolle kyllä, ihan hyvä oli tämäkin kyllä. Sitten jakso 16, Honor Among Thieves, ja tää oli ihan mahtava, siis Maniac nukkemurhaaja Miamissa, hei. Ota siitä tää idea, ala kuvitteleen päässäs, minkälainen jakso tulee. Siis tää on ihan tyyliä myöten, se on semmonen hihittelevä runkkari saatana, se on siellä vittu himassaan tällä ja sillä on nukkeja vitusti tällä ja vittu räplää itteensä tällä ja se on kidnappannut naisen ja sitten vetää semmoista huumeruiskun sen suoneen tällä ja se tappaa naisia, nuoria naisia sitten tämmöisellä huumeruiskulla ja sen tämä tappokeino on justiinsa, että se ruiskuttaa täysin 100% kokaiinia. Puhdainta mahdollista, niin ruiskuttaa sitten näihin uhreihinsa. Joten jäljet sitten johtavat sitten tämmöiseen huumekartelliin, joka tuo just tätä kyseistä tuotetta maahan. Ihan vitu hyvää kokaiinia, tiedätkö, että siitä kyllä taatusti menee polla sekaisin. Tai sitten lähtee henki, kuten tässä tapauksessa. Sitten tässä on toi Tups ja Kroketti on siellä tekemässä bisnestä soluttautunut tämän huumekartellin sisään, että niillä on joku salahomma siinä, että ne yrittää tehdä diili, että ne saa poseen nämä kaikki tyypit, mutta siis jotenkin tämä huumeparoni pakottaa, että jäätte tänne viikoksi hengailemaan tänne bailaan meidän kanssa, että mä voin luottaa teihin. Vaikka näitten olisi oikeasti tarkoitus olla tutkimassa tätä nukkemurhaajaa siellä, että vähän tämä oli mielenkiintoinen juonenkäänne, siltä nämä Kroketti ja sitten Tups niin lähtee vähän huumekauppiaiden kanssa selvittämään tätä
kuka on tää huumetappaja, nukkemurhaaja, koska totta kai ne huumekartellikin tunnistaa sen, että se on niinku huonoa bisnestä sitten tässä. Tässä oli muuten Dylan Baker oli tosta Happinessista oli tässä. Näyttelee sellaista agenttia siinä, FBI-agenttia, joo. Aika hyvä jakso, tässä niin kuin varsinkin loppumurhaaja paljastuu, niin sitten tässä tulee vielä bonarina semmoinen niin kuin huumekauppiaiden oikeudenkäynti, että se onkin vähän nähty näkemystä siihen, että minkälainen voisi olla huumekartelin sisäinen oikeudenkäynti. Se oli ihan vinkeä vaihtelu tuossa, ja kyllä Don Johnson joutuu olemaan sitten tämän huumekarteli murhaaja, nukkemurhaaja äijän puolustaja siinä. Niin joo. Helposti 4/5, ehkä jopa 5/5 jaksoa. Siis tää oli kiistatta mun mielestä niin kuin tämän seasonin parhaimpia jaksoja kyllä tämä kyseinen Honor Among Thieves -jakso. Sitten 17 jakso Hell Hath No Fury. Tässä on tämmönen valkoihoinen paskaläjä, joka on raiskannut mustan tytön sitten ja se vapautetaan hyvän käytöksen ansiosta sitten vankilasta vähän etuaikaa. Ja sitten se menee jokin tämmöiseen niin kuin talk showhin tämmönen, mitä näitä nyt on, näitä tämmöisiä Dr. Phillejä tai jotain tämmöisiä heraldoja ja tämmöisiä, että joo vittu mä haluan pyytää anteeksi tältä mun uhrilta, että mä oon niin vitun pahoillani tällä, oi saatana kun mä vitut. Sitten se soittaa sille ja alkaa niin kuin pommittaa, että vittu miksi sä pyydä anteeksi tällä, tosi kuvottava runkkari. Mä en tiedä kuka sen äijän nimi on, niin kuin, mutta se on ollut monessa leffassa just tämmönen kusipäinen mulkku ja tässä oli tosi kusipäinen mulkku ja se alkaa ahdistelemaan sitä ja näin. Lopulta tämä menee niin pitkälle sitten että tämä nainen sitten peloissaan, koska kukaan ei voi auttaa sitä, tilaa jostain lehdestä tilaa palkkamurhaajan sitten sen perään ja no, siitähän soppa sitten syntyy näin. Joo. Mua rupesi niinku mietittämään, minkälainen ilmoitus sä pistät johonkin tämmöiseen aselehteen, että tarjotaan palkkamurhaajan palveluksia. Soita tähän numeroon. Tämä on hyvä juttu. Joo. Sitten oli jakso 18, Badge of Dishonor. Sitten oli jakso nimeltä 18, Badge of Dishonor. Eli tässä on tämmöinen kovaotteinen poliisin tämmöinen task force, joka sitten todellakaan ei kaihda niin kuin käyttää raakaa voimaa sitten rikollisia vastaan. Ja ne sitten vähän ihmettelee, kun siellä tulee ruumiita sitten heti siinä alkujaksossa. Ja sitten ihmetellään myös, että mihin niitä huumeita sitten ja rahaa hävisi siitä sitten. Ne alkaa vähän selvittelemään sitä. Ja Reni Santoni oli tässä, Santorini, niin, tuttu muun muassa Dirty-harrusta ja Cobrasta, niin oli sitten sen task forcen johtaja. Mutta tässä vähän annetaan ymmärtää, että se olisi niin kuin juonessa mukana, mutta ei olekaan. Tässä on sitten toiset kytät, jotka on siellä takana. Ja sitten siinä on semmoinen naiskyttä, joka on Spuke undercover tehtävinä ja sen sanoo, että joo mä näin kun ne kytät ampuu sen ja se on vähän niin kuin tulee siihen mukaan siihen juttuun, mutta käykin ilmi sitten, että rahaa on otettu, mutta mikä se tarkoitusperä onkin sitten, niin sen mä jätän teidän itse selvitettäväksi kyllä jo. Ihan ok, perusjakso, ei mitään kamalasti kotio kerrottavaa, että 3/5 tälle kyllä. Sitten 19 jakso Blood and Roses on semmonen, kun tässä palaa tää Frank Mosca, eli Läjä Mosca palaa ensimmäisestä jaksosta, ihan ykkösjakso tällä seasonilla, niin sama mafiapomo pääsee taas ruutuun, eli Stanley Tucci esittää tätä Frank Moscaa. Ja sitten tässä oli myös Michael Wincott ja arvakkaa kuka? Frank Stallone. Vittu Frank Stallone, Michael Wincott, maalauta mikä äijät. Harmi kyllä, että kummallakaan ei ole kauhean iso rooli tässä ja näin. Mutta tässä on niinku pointti siinä, että Frank Mosca tosiaan palaa Miamiin ja se taas on pahoja tekemässä ja sitten tämä Gina, niin se soluttautuu sen sitten bisneksiin sillä, että se on niinku muotisuunnittelija. Sitten niitä tulee vähän romanssia tällä ja sitten ilmeisesti annetaan ymmärtää, että Frank Mosca juottaa Ginan känniin ja sitten niinku semi niin kuin vasten tahtoa sitten Ginan sitten seksuaalisesti pahoinpitelee ja sitten sitä sanotaan ettei pääsisi käymään tämmöistä, mutta vähän veikkaa, että kyllä nämä varmaan Tups ja Krokettikin on joutunut sitten niin kuin tällainen niin kuin undercoverina varmaan niin kuin tekemään kaiken näköisiä juttuja naisten kanssa näin. Myös toi Meg Foster oli tässä jälleen kerran syyttäjänä ja näin.
Ja tässä niin sanotaan näin, että tämä Frank Mosca-tarina saa kyllä päätöksensä tässä sitten kyllä, joo. Ja Frank Stallone parka joutui sitten poliisien kidutettavaksi. Se on muuten aika useissa jaksossa näin, että nämä Sonny Crockett ja Rico Tubbs kiduttaa aina näitä epäilyitä, kun ne tarvii nopeasti tietoja. Että niinku, tämä on varmaan tämmöinen ihan perus niinku, tämmöinen poliisirutiini sitten siellä Miamiissa kyllä, joo. 3/5 annetaan tälle jaksolle. Ihan hyvä jakso. Ja täytyy vielä se mainita tässä, että Stanley Tucci on kyllä hyvä näyttelijä. Ja se osaa olla siis samaan aikaan semmoinen charmikas, mutta myös helvetin uhkaava kyllä sitten. Että se täytyy sanoa kyllä. Sitten 20 jakso A Bullet for a Crockett. Tai For Crockett. Noniin. Pitäähän joka sarjassa olla tämmöinen, tiedätkö, muistellaan, tiedätkö, menneitä jaksoja, näin. Tässä on, että vähän kohtalokkaasti soi In the Air Tonight. Muistatte ihan ensimmäistä Miami Vice-jaksosta ja jumalauta, semmoisen undercover-tehtävän yhteydessä Sonny Crockett saa luodin nahkaansa ja joutuu sairaalaan kriittiselle osastolle ja sitten vuoron perään kaikki nämä käy, että voi Sonny, koitahan parantua nyt perhana sentään, kun sä oot niin hieno mies, niin aina tulee tämmönen takauma sit jostain edellisestä jaksosta ja näin. Tää on aina niin perusjuttu näissä ja koko jakson Sonny on sellainen koomassa ja tällä ja no varmaan voitte arvata miten tää nyt päättyy, että kuoleeko Sonny vai ei sitten kyllä. Joo. Tässä pitkästä aikaa viitattiin tähän Caitliniin, jota näyttelee Sheena Easton. Mä en tajua mitä mä aikaisemmin sanoin, Sheena Aston ja sitten Kathy. Caitlin on Sonny Crockettin vaimo ja sitä näyttelee Sheena Easton. Se mainitaan tässä, mutta ei se nyt kiireiltään kerkiä, kyllä Sonya tulee moikkaan, kyllä ei sit niinku yhtään missään kohtaa. Vaikka jopa Itsykin kävi siis tää ilmiantajatyyppi, mikä on comic relief, niin sekin kävi moikkaamassa sitten Sonya. Joo, tää on just niin low blow, tiedätkö, tämän pienin halvin mahdollinen keino tehdä jakso niin kuin mihin tahansa sarja. Tästä vielä puuttui semmoinen klise. Mä toivon, että seasonissa 5 Miami Viceissa on semmoinen jakso, missä vaikkapa Sonny Crockettia taas ammutaan tai lyödään jollain kaulimella päähän ja sit se menee tajukankaalle ja sit se alkaa niin kuin nähdä unta ja se näkee unta, että se on villissä lännessä. Siis se on niin kuin justiin se mikä pitäisi tässä tosiaan Miami Viceissa olla, että villin lännen jakso. No joo, annetaan nyt 3/5, että ihan hyviä jaksoja tähän oli valittu ja ihan hauska muistella näitä vanhoja, joo. Sitten toisiksi viimeinen jakso sitten on, eli tässä oli vaan 23 jaksoa, niin 22 jakso Deliver Us from Evil, eli pitkä, varmaan eka kerta kun tuli nyt tällainen Previously on Miami Vice, tai ehkä toka kerta. Eli tämä jatkuu siitä, kun, mä en muista mikä jakso se oli, mutta siinä missä Sonny Crockett oli saanut sen yhden äijän poseen, mikä tappoi sen partnerin vuonna 80, mutta sitten se tulikin uutta tietoa ja luultiin, että se on syytön. Ja Sonny Crockett työskenteli sen eteen, että se pääsi vapaaksi, mutta sitten se kusimulkku kiitti häntä sanomalta, vittu mä tapoin sen silti, että haista sana vittu. Ja sitten Crockett on vittu runkkari, ampui sitä pää. Ei vaiskaan, ei ampunut, mutta jotakuinkin näin se jakso meni. Mutta tässä se sama kusipää Hackman palaa sitten ja siis se on ilmeisesti palkkamurhaaja saanut tehtäväksi tappaa tämä Sonny Crockettin vaimo Caitlin, joka on siis se pop-tähti, mitä näyttelee oikein elämän pop-tähti Sheena Easton. No, joo, tässä on hirveän traaginen homma sitten, kun Sonny Crocketti, niin se saa vielä selville, että Sheena Easton on paksuna ja nyt tässä tulee se, mitä mä vähän pelkäsin, että tuli siinä hääjaksossa, mutta niin kuin nyt se tapahtuu sitten, että no varmaan arvasitte mitä mä tarkoitan, mutta sanotaan näitä Sonny Crockett jää leskeksi sitten ja siinä on, totta kai se sitten ottaa lain omiin käsiinsä, siksi se on pari viikkoa ryypännyt ja sitten no tää on vähän huono mennä yksityiskohtiin, tässä on ihan hyvä tää loppu kyllä sitten näin. Ja sen lopussa luki kummallisesti to be continued, mutta ei tää kyllä seuraava jakso mun mielestä jatku suoraan siitä.
että ei tämä juoni niin kuin mene siinä eteenpäin. Nimittäin viimeinen jakso tässä seasonissa oli semmoinen kuin Mirror Image. Hetkinen, tässä oli 22 jaksoa eikä 23 äsken. Mutta joo, Mirror Image. Niin tässä on Sonny Crockett jatkuu sitten sillä lailla, että se on niin kuin taas undercover ja se on jonkun veneen kyydissä siellä. Ja sitten se yksi jätkä, se on tuttu näyttelijä, mutta mä en tiedä senkään nimeä, mutta pistää pommi sinne veneen. Vene räjähtää ja sitten luullaan, että Sonny Crockett on kuollut sitten ja kaikki on ihan paskana siinä, mutta ruumista ei löydy, että onko haikalat syönyt sen vai jotain muuta tapahtunut. No, jotain muuta on tapahtunut. Nimittäin siinä käy ilmi niin, että Sonny Crockett onkin elossa ja tämä huumekauppias on pelastanut hänet. Ja sitten sitä on muisti mennyt Crockettilta ja sitten se luulee olevansa tämä Sonny Burnett. Eli mikä on se sen alter ego, se rikollis peitetarina siinä, niin se luulee, että se on hän oikeasti. Ja sitten se alkaa tappaa niin siellä järjestössä näitä porukkaa tällä. Ja sitten Tubbs totta kai lähtee lomalle, että ei vittu, on pakko selvittää tää. Ja sitten toi Castillokin sanoo, että satana, me tarvitaan niin edes ruumis, että me voidaan niin sulkea tää tarina lopullisesti sitten näin. No, tässä onkin silloin, tämä on ensimmäistä kertaa Miami Viceissa, että tämä viimeinen jakso jää cliffhangeriin sitten, että tässä ei vielä päästy lopulliseen ratkaisuun sitten, että mitä Sonny Crockettin kanssa käy sitten. Ja hei, piti vielä mainita, että tässä näyttelee itse Julia Roberts tässä viimeisessä jaksossa. Se on semmoinen hahmo kuin Polly Wheeler, joka sitten tietysti tulee Sonyn kanssa vähän juttua siinä, kyllä jo. Ihan sujuva jakso. Hauskaa, että tämä jäi cliffhangeriin. Tuskin maltaan odottaa, että mitähän siinä sitten tapahtuu, kun pääsee taas katselemaan 5. seasonia sitten. Niin 4/5 annetaan tälle viimeiselle jaksolle kyllä. Joo. Sitten tähän loppuun täytyy sanoa, että parhaimpia jaksoja, mitä tässä on ollut sitten, ja vähän huonompiakin sitten. Joo, tässä oli tämä Child's Play, oli tosi hyvä jakso, se missä oli Ving Rhames, ja sitten Sonny Crockett luuli, että se ampui sen yhden lapsen siinä, ja ei ollutkaan puhtaita jauhoja pussissaan tällä perheellä. Se oli hyvä ja koskettava jakso sitten. Sitten se Yakuza-jakso, eli Rising Sun, se oli mun mielestä aika lailla tämmönen mainitsemisen arvoinen jakso sitten. Karuhiro Kitagawa ja Fujitsu, toivottavasti Fujitsu palaa vielä sitten. Sitten tämä videodeittipalvelu, se oli mielenkiintoinen jakso, se Love at First Sight, missä oli se sarjamurhaa ja sitten videodeittipalvelun asiakkaita jahtaamassa. Sitten tämä Intiaanisota, se oli hyvä. Tämä reservaatti, mielenkiintoista vaihtelua oli, tykkäsin siitä ja että tosiaan tämä Castillo taas oli meiningissä. Mutta ennen kuin paljastetaan ihan ykkösjakso minun mielestäni tästä seasonista, niin käydään vähän kertaamassa, miten niitä huonoja jaksoja oli. No siis ihan ilman muuta, siis Picto, se sulatusjakso, se missä oli se vitu rekeitähti, minkä oli syväjäädyt. Ihan vitun paska ja siis ärsyttävä ja typerä jakso kyllä, että niinku ei kuulu todellakaan tähän sarjaan. Ja se ei yhtään auttanut, se oli heti alkupäässä tässä. Sitten tämä Missing Hours, okei, no tästä voidaan olla montaa mieltä. Siis joko tää on ihan loistava jakso tai sitten tosiaan niinku what the fuck -osastoa. Mä en oikein ole vielä ihan varma, mihin tää UFO-jakso kuuluu, mutta siis kiistatta semmonen jakso, joka jää mieleen. Mutta siis jos puhutaan ihan vittu paskimmasta jaksosta ja ärsyttävimmästä jaksosta, mun mielestä se oli tää vittu lehmän siemennysjakso, tää vitun häränsperman jakso, The Cause of October, siis ihan vitun paskaa. Ja siis se on koko ajan tämmöistä niinku, nyt Miami Vicein pitää olla tämmöinen postmoderni tämmöinen komediasarja, että lisätään tähän kaikkea viittauksia niinku muista leffoista ja hyvät, pahat ja rumat, niin tehdään tähän loppuun. Tämä on ihan vitun hyvä näin. Ihan vitun paskaa. Ärsyttävä jakso, ei jatkoa. Ja siis varmaan ehkä huono jakso, niin kuin, mitä mä oon koskaan nähnyt mistään sarjasta. Ehkä. Mutta joo, hei, mielestäni paras jakso tässä oli kyllä tää nukkemurhaaja jakso Honor Among Thieves, eli tää, missä on justiin tää äijä, joka on vähän niin kuin Joe Spinelli, mutta niin kuin tappaakin huumeilla, tiedätkö, niin kuin naisia. Ja sitten tässä on mielenkiintoinen tää aspekti justiin se, että Sonny Crockett on siellä mafian puolella sitten, ja mafia etsii tätä murhaajaa, koska se on huonoa bisnestä. Tää oli hyvä jakso. Ja hyvin tämmöinen tyylikäs jakso ja tämmöinen psykopaattityylikäs jakso, niin kun tykkäsin tästä kovin paljon. 5/5 jaksoja. Ja kyllä mä sanon, että tämä varmaan Miami Vicinkin skaalalla menisi kyllä aika korkealle kyllä meikäläisen asteikolla näin. Mutta hei, siinä oli season 4
Ja kohta mulla aukeaa sitten Season 5 paketti tossa sitten seuraavaksi, että vielä viimeinen seasoni on tässä sitten katsottavana ja sitten siirrytään seuraaviin aiheisiin. No niin, ootko sinä katsonut tämän koko sarjan, tämän Season 4 Miami Viceista ja mikä sinun suosikkijaksosi on? Ja oletko samaa mieltä näistä paskoista jaksoista? Kirjoita tuohon kommenttiin ja nyt sitten kohti seuraavaa Miami maanantaita. Se on over and out ja tavataan taas Miami Beachillä, yeah!